EU-sopimusten kahleista keskustelutilaisuuteen, joka on osa tiedonantajan festivaalia. Toivottavasti olette nauttineet festivaalista nyt tässä, kun tämä on näin aamun kuluessa hiljalleen pyörähtynyt käyntiin. Minun nimeni on Heikki Ketoharju ja minä toimin puheenjohtajana tässä meidän paneelissa, jossa keskustelemassa on Arjo Suomperä, vaihtoehto EU:lle. Puheenjohtaja sitten löytyy Tiina Sandberg sekä Miguel Lopez Jyväskylälainen. Euroopan unioni on keskustelun aiheena. Varmasti ajankohtainen aihe. Kreikalle ollaan kasaamassa taas uutta tukipakettia. Entisiä runnataan siellä maan parlamentissa läpi demokratiasta viittaamatta. Saksassa kyllä vientikilpailukyky tuntuu olevan hyvällä mallilla, mutta se tarkoittaa sitä, että osa työläistä on tuomittu ilmeisesti elinikäiseen köyhyyteen. Ja lisäksi unionilla on tietysti yhä suurempi valta myös jäsenmaiden päätöksentekoon budjettien myöten. Joten juuri sen takia on ehkä nyt hyvä kysyä keskustelijoilta, että mitä oikeastaan keväällä tulevilta EU-parlamenttivaaleilta on nyt sitten lupa tässä tilanteessa odottaa. Aloittaako Arjo? Niin, hyvät naiset ja herrat, toverit, sellaisena olijat. Tuolla vesikannun pöydällä on oheisaineistona tämmöinen lyhyt puheenvuoro tähän aiheeseen, jos ei kuinkaan muuta kuin rajoitettu määrä, mutta sieltä voi sitä ottaa. Ehkä pari sanaa kumminkin siitä, miksi EU aikanaan perustettiin. Tarkoituksenahan oli toisen maailmansodan jälkeen perustaa Eurooppaan ideologinen puolustusliitto sosialismia vastaan ja Neuvostoliittoa vastaan. Ja kun siinä ei onnistuttu, eli ideana oli, että saadaan semmoinen järjestö aikaisemmin, joka on ideologisesti oikea, sillä on puolustuspolitiikka, talous ja rahoituspolitiikka käsissä. Mutta kun sitä ei saatu aikaan, niin sitten jonkinnäköisenä laihana lohtuna sitten saksalainen suurteollisuus yhdessä muutamien muiden tahojen kanssa perusti 57 Roomassa Rooman sopimuksella tämmöisen taloudellisen ideologispohjaisen sopimuksen, ja siitä tämä EU alkoi. Tällä hetkellä siinä on 28 jäsentä ja perusteeltaan se on edelleen samanlainen, vaikka sitä on moneen otteeseen uusilla sopimuksilla sitten paranneltu tätä järjestelmää. Se ei ole valtio niin kuin ihmiset erheellisesti luulevat ja uskovat, vaan se on näiden jäsenvaltioiden valtuutuksella tehty kansainvälinen sopimus, jolla EU:lle, tälle organisaatiolle, on annettu vain tietyissä asioissa toimivaltaa. Eli sillä ei ole yleistä toimivaltaa niin kuin valtioilla. Ja siihen liittyy tietysti tämä kysymys siitä, että muuttuuko EU joskus tulevaisuudessa liittovaltioksi, jolla on yleinen toimivalta kaikkiin asioihin, mitä sitten jäsenvaltioiden saralla tapahtuu. Jokaisesta sopimuksesta pääsee irti, mikään sopimus ei ole ikuinen. Irtaantuminen tapahtuu kukin jäsenvaltion oman lainsäädännön puitteissa, siitä eivät päätä Euroopan parlamentti tai sinne valittavat mepit, vaan jokainen valtio normaalissa järjestyksessä, eli Suomessa eduskunta, presidentti ja hallitus on se koalitio, joka siihen pystyy vaikuttamaan. Eri asia on sitten, että jos jäsenvaltio haluaa irtaantua, niin sitten EU-sopimusten pykälien mukaan sitten EU vielä haluaa käynnistää siitä tämmöiset irtaantumisneuvottelut sitten, että miten asia hoidetaan käytännössä. EU-sopimus on edelleenkin, se on ideologinen sopimus, jossa vahvistetaan, että EU-jäsenet, niiden toiminta ja EU-toiminta perustuu markkinatalouteen, eli se on edelleen tämä sosialismin vastustaminen ja on se ideologinen päätavoite. Suomen osalta
ongelmana on vielä lisäongelmana se, että tätä irtaantumista on vaikeutettu sillä, että EU-jäsenyys on otettu Suomen perustuslakiin, joka on melkoinen hidaste sitten, jos sitten päädytään aikanaan siihen, että halutaan tästä irtaantua. Suomen osalta tietenkin tähän EU-liittymiseen vaikutti voimakkaasti ja vaikuttaa edelleen Venäjän vastaisuus, eli siinä vaiheessa kun Neuvostoliitto romahti, niin Suomessa monet tahot riemastuivat, että nyt uskalletaan sitten vihdoinkin mennä semmoiseen järjestöön, jota takaa tulevaisuudessakin, ettei enää puhuta mistään sosiaalinen vasta eikä mistään muusta. Eli tämä tästä taustasta ja muutoinhan se on rajoittunut tämä EU-toiminta lähinnä kapitalistien kannalta tiettyjen asioiden hoitamiseen, jolla pyritään torjumaan se, että jäsenvaltiot voisivat puuttua verotuksella tulleilla tai lainsäädännöllä kapitalistisen tuotannon ja kaupankäynnin ehtoihin, ja toisaalta siinä sivussa keskeisesti EU vastustaa myöskin järjestäytynyt ammattiyhdistysliikettä, koska se on myöskin tietynlainen este vapaalle yritystoiminnalle työehtosopimuksien sun muiden muodossa. Esimerkiksi Suomessa aikanaan, kun päätettiin tästä EU-jäsenyydestä, niin päävoima, joka käytännössä ratkaisi, että mentiinkö sinne vai ei, oli SAK, ja siellä se päätöstettiin äänestyspäätöksellä sosiaalidemokraattien voimaa. Eli EU:n toimivalta rajoittuu siis pääomien, palveluiden, tuotteiden ja ihmisten liikkumisen vapauteen ja yhteisen kauppapolitiikan luomiseen, ja tätä nykyään EUlla on myöskin yhteinen valuutta, joka tietysti lisää kahlitsee asioita. Kysymys siitä, että ketkä oikeastaan haluavat sitten kehittää EUta eteenpäin niin, että siitä muodostuisi liittovaltio, niin ei ole ollenkaan yksinkertainen siinä mielessä, että varsinaisille perustajille, eli isoille kapitalisteille, tämä nykysysteemi oikeastaan riittää ihan hyvin. Ei ne tarvitse liittovaltiota, joka joutuisi huolehtimaan sitten jäsenvaltioiden kaikista köyhistä sun muista, vaan niille riittäisi tämä yritystoiminnan vapaudet ja niihin liittyvät kysymykset, ja sitten se, että on jonkinnäköinen yhteinen ulkopolitiikka ja puolustuspolitiikka, ja voidaan pitää sitten massat tarvittaessa kurissa, jos jotain tyytymättömyyttä tulee. Sen sijaan varmastikin monella taholla on poliitikoita, jotka mielellään näkevät ison valtakoneiston muodostumisen kiinnostavana seikkana, ja tästä syystä jossain Saksan suunnalla varmasti on hyvinkin monta sellaista ihmistä ja ehkä muissakin maissa, jotka näkisivät mahdollisuuden EU:ssa luoda Suur-Saksa tätä kautta sopimuksella eikä enää asetta. Mutta ehkä jatketaan eteenpäin tätä keskustelua. Kiitoksia Arjolle, ja Tiina käyttää seuraavan puheenvuoron. Olen siis Tiina Santeri, ja nyt aloitan sillä, että laitetaan ensin äänen taso kohdalleen, koska mulla on tapana puhua läheltä mikkiin, niin ei tule sitten ongelmaa jatkossa. Olen siis SKP-edustajana Euroopan vasemmiston latinalaisen Amerikan työryhmässä. Se on niin kuin tämmöinen käytännön EU-toimi, jota harrastan tässä järjestössä ja muutenkin, eli sieltä kautta löytyy yhteys EU:hun. Ja ihan kaiken selvyyden vuoksi niin sanon tässä heti kärkeen, että jos tulisi semmoinen äänestys, jossa voisin painaa nappia, että irtaudutaanko EU:sta kyllä vai ei, niin äänestäisin irtautumisen puolesta. Mutta koska itse näen tämän EU-keskustelun hyvinkin niin kuin tämmöiseksi monitahoiseksi, ja että siinä on erilaisia asioita, joita täytyy pohdiskella, niin en nyt sitten tässä jatkossa välttämättä aina muista sanoa sitä yhä uudelleen ja uudelleen, että EU:sta pitää irtautua. Eli se, että jos esitän jotain vähän poikkeavia mielipiteitä, niin se ei tarkoita, että tämä asia olisi jotenkin kyseenalaistettu.
EUhan siis varjoitussa sanoi, että siellä on tämä ideologinen ajatus siitä kommunismin vastustamisesta, mutta itse näkisin, että tässä niinku käytännön politiikassa kyllä se fokus on aina ja koko ajan siinä, että tämä on luotu sitä varten, että kapitalismi saa uuden pelikentän, ja jossa se voi tehdä tehokkaampia siirtoja ja pelata. Ja aluksihan se oli sillä tavalla hyvin selkeästi, että EU oli nimenomaan eurooppalaisten kapitalistien työrukkainen, mutta niin kuin nyt tässä viime aikoina on myös ollut ihan selkeästi nähtävillä, että tämä EU lähentyy koko ajan Yhdysvaltain, EU-kapitalistit lähettyvät Yhdysvaltain kapitalisteja ja luovat yhteistä pelikenttää, joka on siis koko tämän Pohjois-Atlantin ylittävä ja laajempi yhteisö. Eli siellä on, niin kuin haetaan tätä, että Yhdysvalloista päästään EU:hun ja toisinpäin mahdollisimman näppärästi tekemään kaikennäköisiä talouden siirtoja ja yritykset pystyvät operoimaan tässä paremmin ja vahvistamaan asemiaan. Ja samaan aikaan sitten tietenkin niin kuin Tyynenmeren alueella sitten on menossa tämmöinen vähän vastaavanlainen keskittyminen, jossa sitten Yhdysvallat on jäänyt sivuun ja sekin ajaa sitä tänne EU-suuntaan ja lähentämään suhteita. Mutta nyt puhutaan siis tänään pelkästään tästä EU:sta. Ja tuossa oli lähtökysymyksenä se, että miten tämä tuleva EU-vaali nyt sitten asettuu ja minkälaisia kysymyksiä se herättää. Niin melkein näkisin, että tässä nyt ensinnäkin on yksi sellainen erittäin suuri asia siinä, että mietitään sitä, että miten nämä EU-kysymykset yleensä tuodaan sillä tavalla, että ne kiinnostavat ihmisiä ja asettuvat sellaisiin mittasuhteisiin, että ihmiset, tavalliset äänestäjät voivat niitä pohtia ja niistä keskustella. Tällä hetkellähän siis Suomessa käydään keskustelua, jossa tuolla eduskunnassa istuvat puolueet lähtökohtaisesti joko yrittävät ohittaa tämän EU-keskustelun tai sitten esittävät nämä kaikki Kreikan tuet ja muut tällaisina välttämättöminä toimenpiteitä, joihin vain on tyydyttävä. Että meillähän ei ole muuta vaihtoehtoa ja olemme jämeriä, koska me olemme sitä mieltä, että pitää toimia näin. Ja ovat siis samaa mieltä Saksan ja muiden isojen EU-toimijoiden kanssa siitä, että täytyy edelleen leikata, täytyy osoittaa, jatkaa tätä euron pönkittämistä ja muuta. Ja sitten mielenkiintoisesti perussuomalaiset sitten asettuvat siellä tällä hetkellä niin kuin tämmöiseksi ikään kuin ainoaksi tahoksi, joka saa jotain EU-kritiikkiä läpi. Ja se yritetään sitten niin kuin leimata saman tien pöntöpopulismiksi. Että jos he sanoo jotain, niin se on pöntöpopulismia, kun he ovat vastustamassa. Ja tietenkin osittain se sitä onkin, koska sitten taas puolueen EU-kannat ovat lähteneet loitontumaan siitä, mitä ne joskus ovat olleet. Mutta sitten taas toisaalta mun mielestä, niin jos ajatellaan ihan tämmöistä, että miten SKP pitäisi tuoda, niin meidän pitäisi tuoda lisää pöyhöpopulismia. Meidän pitäisi tuoda sitä ihan kansan ääntä sellaisista aiheista, joissa on ongelmia, joihin kansa haluaa, että puututaan, niin joihin kansan pitäisi puuttua, joista kansan pitäisi tietää. Meidän itsemme pitäisi olla enemmän pöyhöpopulistisia ja nostaa näitä EU-kysymyksiä framille niin, että ihmiset voi ihan oikeasti käydä niistä keskustelua. Mun mielestä tällä hetkellä ongelma on hyvin pitkälti se, että me ollaan EU:ssa, mutta suomalaiset eivät tiedä, mitä se on, miten se toimii, miksi se on olemassa ja miten se vaikuttaa heidän jokapäiväiseen elämäänsä. Eikä sitä halutakaan tuoda julki. Ei haluta kertoa, että suomalaiset poliitikot on käytännössä antaneet hyvin melkein suurimman osan päätäntävallastaan sinne Euroopan unionille, joka tällä hetkellä voi päättää muun muassa meidän taloudesta hyvin pitkään. Ja tätä ei haluta tuoda julki, ja meidän pitää tuoda sitä julki, meidän pitää kertoa siitä. Ja yleensäkin vasemmisto pitäisi profiloitua tässä jonnekin muualle kuin täti Tiukkana, joka on sitten ensimmäisenä siellä antamassa aina lisää valtuuksia, niin on niin. Mutta jatkan hetken päästä sitten näistä teemoista ja nyt ilmeisesti sitten jatkuu. Kiitos. Kyllä, juuri näin on. Eli siellä meillä on vielä kolmas keskustelija käyttämättä ensimmäisen puheenvuoron, joka on siis Miguel Lopez. Ja hänen puheenvuoronsa jälkeen minä pyytäisin teitä, hyvä yleisö, ja hiljalleen varautumaan siihen, että esitette kysymyksiä. Ja osallistutte muutenkin keskusteluun, mutta nyt Miguel. Joo.
Mä kerron teille kuitenkin ennen kaikkea yksi hyvä uutinen. Jos kysymys on irti EU:sta, kyllä mä voin ennustaa, ei tarvitse olla mitään semmoinen Nostradamus, että kyllä me pääsemme irti EU:sta. Kysymys on milloin tietysti, milloin me pääsemme irti, mutta te voi olla ihan varma, voi ennustaa hyvin helposti, että tämä EU-projekti, miten me tunnetaan se nykyään, miten se on toimi nykyään, ei se kestä kauan. Tietysti en tiedä, mitä voi sanoa, että mitä se tarkoittaa kauan. Tarkoittaako se 10, 20, 30 vuotta, mutta se on varma. Siitä on. Tämä on pelkä historia-asia, joka me voimme ihan hyvin todettaa ja ennustaa. Mä haluaisin kuitenkin tuoda tähän keskusteluun vähän eri näkökulma. Sanoisin, että joka liittyy lähempänä minun, mitä olisi minun asiantuntemus, että mä oon kieli-ihminen, eli tarkoittaa minun ala on kieli ja viestintä. Kyllä se on aika selvää, että kun me nähdään tällä hetkellä tämä Eurooppa, mitä nyt on, että jos me otamme sen kulttuurinäkökulman, siis ne kulttuurierot, mitä Euroopassa on, siellä on jo ne siemenet, että me, tämä EU kuitenkin ei ole toiminut niin kuin alussa oli suunniteltu. Siis tämä on ihan asia, joka tulee, mä voin tästä vielä kerron enemmän. Mutta yksi esimerkiksi, joka liittyy kulttuurieroon, on se, että muistan aikana, silloin kun Suomi liittyy EU:hun, ensimmäinen tehtävä, mitä meillä oli Suomessa, me kielialan ihmisiä, oli tehdä ne käännöstöitä, siis tehdä nämä kaikki nämä dokumentit ja paperia, tämä superbyrokratia, mitä tuo EU pitisi kääntää ja joka sitten uusia dokumentteja pitäisi kääntää suomeksi. Ja se oli mielenkiintoinen silloin, mä oon puhumassa jo tietysti 90-luvulla tässä tapauksessa, ja edelleen tietysti voimassa, mutta mielenkiintoinen oli se, että meillä ei ollut, silloin mä sanon me, vaikka itse olin syntynyt Venezuelassa, kun sanon me, mä tarkoitan me suomalaiset, meillä ei ollut Suomessa sen samantyyppinen byrokraattinen sanasto, mitä esimerkiksi meillä hyvä ystävä ranskalaiset ja saksalaiset, joilla on laaja historiallinen kokemus, varsinkin ranskalaiset täytyy sanoa. Tämä tarkoitti sitä, että ensimmäinen asia oli se, että piti siis kääntää kaikki nämä dokumentit yhdellä kielellä, joka eikä kukaan ymmärtä. Tämä on niin kuin se asia. Koska tietysti me olemme loppujen lopuksi perinteisesti Suomessa, että ne asiat kerrotaan aika, että jokainen ihminen voi ymmärtää sitä, nykyään on muuttunutkin tämäkin, mutta kuitenkin on ollut siitä, että jokainen voi lukea, joka ihminen, joka suomalainen voi lukea joku dokumentti ja ymmärtää, mitä siellä lukee, ilman joku tulkki, eli ilman lakihenkilö, ilman joku toinen niin kuin asiantuntija, joka pitäisi selittää, mitä siellä on. No, silloin jo 90-luvulla meidän kääntäjä, meillä oli jo sitä tilanne, että meillä pitäisi keksiä oikeasti semmoinen kieli, joka ihmisiä ei ymmärtää. Eli tämä oli se. Ja tämä jo kuitenkin, kun ajattelen nämä nimenomaan, ja tämä liittyy siihen kulttuurieroon, kyllä ihmisillä on ihan eri tapa puhua, ja nyt ei ole kysymys kielenä, kun kysymys on se, miten sanotaan ne asiat, kuinka suoraan sanotaan ne asiat, kuinka byrokraattinen on se diskurssi ja puhe. Eurooppa kuitenkin on tehnyt, ja suuri virhe voi sanoa niin, on se, että sen kieli ei ole enää kansankieli. Siis tavallinen Pepe, Maria, Jürgen, Pepino ei oikein kake, vaate ja sirpa, eivät välttämättä ymmärrä, mistä puhutaan. Ja sitten tulee niitä tulkitsijia, jotka ne tulee olemaan vähän niin kuin ne asiantuntija. Yleensä tietysti ei välttämättä poliitikot. Poliitikot on yleensä aika usein ollut vähän semmoinen, joka vaan toistaa ne asiat ymmärtämättä välttämättä kaikki. Mutta vähän niin kuin virkakoneisto, joka kertoo ne asiat, ne vähän niin kuin mitä halutaan kertoa, mutta ei välttämättä mitä oikeasti on. Ja se on mielenkiintoista.
toinen kuitenkin tämä näkökulma. Mun mielestä tässä, niin kuin sanoin äsken, tämä on varmaan ne yhden asia, joka jossakin vaiheessa tulemme näkemään. Mä haluaisin vielä toinen asia tuo esille, on se, että silloin kun minä opiskelin Espanjassa, Barcelonassa 80-luvulla, ja muistan, että vasemmisto, Espanjan vasemmisto, oli hyvin myönteinen, että Espanja liittyi EU:hun. Ja se syy tietysti oli ennen kaikkea, kun tämä Espanja, joka ei kauan sitten oli elänyt se Franco-diktatuuri, näki, ja vasemmisto, ja mun mielestä ihan loogisesti, näki, että Eurooppa oli semmoinen ovi, uusi, missä löytää semmoinen vapaus eri alalla, tietysti pelkä niin kuin ihminen, mutta tarkoittaa järjestöt ja muun muassa, että ei ollut Espanjassa. Ja yllättäen voi sanoa niin, että se vanha-aikainen nationalisti espanjalainen oikeisto, en tiedä, onko ne oikeasti synonymi, mutta kuitenkin he vastustivat, koska vähän niin kuin se ideos, että Espanja menettää se espanjalaisuus jotenkin. Ja vasemmistologisesti oli ihan kansainvälisesti ja haluaisi kuitenkin olla EU:ssa. Se, mitä on käynyt niin nyt, on se, että espanjalaiset, ja nyt puhun espanjalaiset, koska se on varmaan se case, se tapaus, mitä mä tunnen eniten, espanjalaiset ovat hyvin pettyneet, miten tämä on mennyt sitten niin, että tietysti tarkoitan tavallinen työläinen tietysti, on hyvin pettynyt, koska se edistynyt, sosiaalisesti edistynyt Eurooppa on muuttunut vähän niin kuin siihen suuntaan, mitä ne oli elänyt silloin, kun oli Franco-aika. Siis tarkoittaa, että oikeasti tämä joku yläluokavalta, joku poliittisia äärioikeistovalta, ja ei äärioikeisto ei tarkoita pelkä ihan mitä me ymmärrämme äärioikeisto, mutta tarkoittaa sitä nämä hyvin vanha-aikainen äärinationalistin näkökulma, mitä Espanjassa olivat silloin Franco-aikana, nyt on tullut takaisin Euroopan kautta. Eli se on vähän sillä, että se jotenkin, se on vähän niin kuin minun mielestä, että monet suomalaiset jo tuntevat, että nykyään Eurooppa ei välttämättä vastaa, mitä me odottimme, että voisi olla. Ja voi sanoa niin, että minulla on semmoinen olo, että nyt ollaan siinä vaiheessa, että Suomessakin tulee semmoinen kansanliike, voi sanoa niin, joka vastustaa EU, ei pelkkä sillä niin kuin vaan semmoinen, että haluamme olla vaan me suomalaiset irti muista, mutta se, että me huomaamme, että ei ole positiivinen, että nyt meillä on se vihollinen, voi sanoa niin, elä nyt täällä, ja se on kaikki nämä sääntö, ja kaikki tietysti, kaikki nämä suuri pauma, joka johtaa kuitenkin meidän elämän täällä Suomessa. Mutta palata siihen asiaan, kuten sanoin, mä varmaan tuon kuitenkin esille enemmän ne asioita, jotka liittyy kulttuuriin ja kieliin, koska on ne asioita, jotka mä osaan paremmin. Kiitos. Kiitoksia puheenvuorosta keskustelijoille. Yleisö, nyt on teidän vuoronne, eli onko kysymyksiä, kommentteja näihin puheenvuoroihin, mitä äsken käytettiin? Jos ei, niin siinä tapauksessa minä haluaisin kysyä alustajilta, että kun tässä nyt kuitenkin sekä Arjo että myöskin Tiina ja myöskin jossain määrin Mikkel tietysti esitti tämmöisiä tavoitteita EU:sta irtautumiseen, niin kysymyshän ei ole pelkästään siitä, että milloin, niin kuin Mikkel sanoi, vaan myöskin, että miten. Eli nyt lyhyt kierros siitä, että mitä te näette, millä tavalla EU:sta irtautuminen oikeastaan tulisi tapahtua. Niin käytännössä se voi tapahtua vain sillä tavalla, että Suomessa muodostuu riittävän suuri poliittinen paine suomalaisille päättäjille irtautua tästä järjestöstä. Eli toisin sanoen se, siinä tarvitaan poliittista
vaihdosta tänne päättäjien suuntaan, niin kauan kuin siellä on kokoomuskin puolue ja nämä muut kannattajat, niin tuskin irtaantumista tapahtuu. Eli EU-vaaleissa on itse asiassa kysymys yleisvaaleista, tämmöistä ikään kuin eduskuntavaalien esivaalista, jossa muokataan sitä, minkälaista ilmapiiriä EU-kysymyksiin jatkossa tullaan ottamaan. Ja jo pelkästään muutaman MEPin valitseminen tuonne Euroopan parlamenttiin, vaikka parlamentin valta jossain määrin on kasvanutkin, niin sehän ei muuta Euroopan unionia kovinkaan paljon mihinkään, vaikka nämä kaikki suomalaiset MEPit olisivat yksimielisiä. Eli viime kädessä se vaatimukset sinne EU:n suuntaan tapahtuvat Suomen valtion toimesta, ja siihen vaikuttaa juuri se, että minkälainen hallituskokoonpano on maassa ja minkälaista politiikkaa se noudattaa. Eli siinä suhteessa pitää jatkaa tätä työtä, että muutoksia saadaan poliittisiin päättäjiin, niin on jotain toivoa myöskin siinä suhteessa, että EU muuttuu joko sisäisesti tai sitten siitä Suomi irtautuu. Selvä. Otetaan vaihteen vuoksi ensin Mikkel ja sitten vasta Tiina. Kiitos. Sanoisin, että varmaan yhden tärkeän pilarin, missä tämä nykyinen Eurooppa on, missä se sijaitsee, mitä se tekee, sitä on tämä euro, eli se rahayksikkö. Mulla on kuitenkin siihen se raha, siis että me ollaan eurossa, siis se euron valuutta, niin kuin yhteinen valuutta, nämä maat, jotka ovat Euroopassa yhteisen valuuttansa. Kyllä se rajoittaa aika paljon meidän vapaus. Muistatko varmaan, että aikoina kun puhumme, mitä se tarkoittaa olla itsenäinen, yksi erittäin tärkeä merkki itsenäisyydessä oli se, mikä maa, mikä valuutta. Tai oliko semmoinen se klassinen asia. Ja jo tietysti mä tiedän ja ymmärrän, että tässä se projekti on, että tämä valuutta on yhteinäinen, että se on vähän niin kuin myös semmoinen symbolinen merkki, joka yhdistää meitä kaikki. Tämä olisi tietysti hyvä, jos olisi hyvä oikealle jokaiselle kansalaiselle Euroopan kansalaiselle, mutta ei ole. Eli jos tämä on ongelma niin kuin on, ja tämä on tietysti näkökulma, niin minun mielestä ensimmäinen asia, joka meidän pitäisi pyrkiä, on olla irti eurosta. Sitä on se. Tämä on niin asia. Sen lisäksi, kun mä voin jo myös, mä tiedän, että tämä ennustaminen on semmoinen vähän miten se on, mutta kyllä mä voin ihan varma, että tämä Suomi, meidän Suomi, joka seuraa aika paljon Saksan linjaa, Saksan poliittisia näkökulmia, sanoisin, on me vaan niin kuin saman asia kuin historiassakin on käynyt, tämä voi maksaa tästä Suomelle aika kallista. Ja että me vain seuraamme, että Eurooppa on ennen kaikkea Frankfurt enemmän kuin Brysselin tai sitä. Elikkä jos me jatkamme tällä linjan todennäköisesti, voidaan, että ei, mutta todennäköisesti kyllä Suomi tulee kärsimään ne talousseurauksia, mitä tulee sitä, kun maalla ei ole oma valuuttu, eli ei ole vapaus tehdä niitä taloudellisia päätöksiä, mitä on kuitenkin ne päätöksiä, kuten esimerkiksi devaluoida tai revaluoida, joka on kuitenkin, me tiedämme taloudesta, että se on ne ollut ne on ne yleisiä ne keinot, mitä nyt käytetään, on tietysti, että annetaan ihmisille potkua, tai sitten, että vähennetään tietysti työväen määrä ja sitä, että potkua siitä vaan tarkoittaa. Mutta sanoisin taas, että kyllä se euro, irti euro, siis yksikosta, se olisi varmaan paras ensivaihtoehto. Ainakin sitten, että olisi hyvä miettiä, miten se vaikuttaisi. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja Tiina? Joo. Nyt tulee mielenkiintoisesti, kun on tullut niin kuin poliitikot, sitten on tullut euro, ja mä tuon kolmannen vaihtoehdon, eli mun mielestä se irtautuminen EU:sta ei voi tapahtua ennen kuin suomalaiset kansa päättää, että me ei voida olla EU:ssa. Eli se tulee lähtemään sieltä kautta. Jos suomalaiset laajasti olisivat sitä mieltä, että
että meidän pitää lähteä EU:sta ja olisivat sitä mieltä, että siihen pitää niin kuin oikeasti ryhtyä ilman, että se on vaan niin kuin tällaista jupinaa oluttuopin ääressä. Niin silloin tämä muutos lähtisi liikkeelle ja silloin ne poliitikot vaihtuisi ja silloin olisi pakko lähteä pois sieltä EU:sta. Mutta niin kauan kuin kansa ei ihan oikeasti ole valmis olemaan tätä mieltä ja toimimaan sen puolesta, niin tällaista muutosta ei tule tapahtumaan. Eli se on niin kuin se kohta, missä se muutos tapahtuu. Ja nyt esimerkiksi näissä EU-vaaleissa niin aika monet varmasti jää nukkumaan sen takia, että he ajattelee, että se on niin kuin, se on se protesti EU:ta vastaan, että en tykkää EU:sta, en äänestä EU-vaaleista, piste. Ja sikäli se on ihan loogista, että on selvää, että ne EU-parlamenttiin valitut henkilöt todennäköisesti ei ole niitä, jotka ensimmäisenä lähtee EU:ta hajottamaan. Eikä itse asiassa EU-parlamentilla nyt ole sellaisia toimivaltuuksia ja oikeuksia tällä hetkellä, että ne voisivat sieltä vaan ruveta irrottelemaan niin kuin tuosta vaan maakerrallaan sieltä Euroopan unionista väkeä. Mutta tässä on siis se ongelma, että meidän pitää saada se ihan tavalliset ihmiset ymmärtämään, että miksi Suomen ei kannata olla EU:ssa. Ja vielä sillä tavalla haastava kysymys, että pitää saada ne ymmärtämään se niin, että se ei asetu tosiaan sillä tavalla, että Suomi irti EU:sta, Suomi irti maailmasta ja me ollaan suomalaisia kaikki ja äärinationalismi nousee. Eli pitää pystyä välttämään se ansa, ettei astuta siihen. Ja valitettavasti mäkin nyt tässä vaan lähinnä esittelen lisää kysymyksiä, joihin pitää etsiä vastauksia, mutta en itse asiassa näe, että tämä kysymys tulee ennen EU-vaaleja ratkeamaan, mutta olisi hyvä pohtia sitä jo nyt ja jatkaa sitä pohdintaa sen jälkeen. Eli yksi tämmöinen mielenkiintoinen osa kansasta, jota ei itse asiassa kauheasti näissä keskusteluissa nosteta, mutta joka pitäisi nostaa. Eli siis se, että kun me puhutaan EU:sta ja me puhutaan, että silloin kun me liityttiin EU:hun, niin sitten tapahtui sitä ja tätä ja sitä ennen oli niin ja näin. Ja se on ihan loogista, koska suurin osa meistä on itse asiassa päässeet äänestämään siitä, että liitytäänkö EU:hun vai ei. Mutta sitten, että jos mietitään, että koska me liityttiin EU:hun, Suomi liittyy EU:hun 95. Se tarkoittaa, että 85 vuonna syntyneet ihmiset oli silloin 10-vuotiaita, eli ne alkoi ehkä niin kuin pikkusen huomata, mitä ympärillä tapahtuu. Eli 30-vuotiaat ihmiset on eläneet koko ikänsä Euroopan unionissa, ja niillä ei ole sellaista perspektiiviä eikä tavallaan niin kuin kaivoa sinne vanhaan aikaan, hyvään vanhaan aikaan ennen EU:ta, kun oli vielä niitä mummonmarkkoja. Ja mun mielestä me unohdetaan aika usein, me puhutaan ironisoivasti ja tälleen vähän niin kuin vähätellen ja vitsinä mummonmarkoista. Mutta sitten me unohdetaan se, että on olemassa valtava määrä suomalaisia, jotka nytkin tulevat äänestämään tässä vaalissa, joille mummonmarkat ihan oikeasti on mummonmarkkoja. Eli se on todella menneisyydessä tapahtunut, johon ei ole minkäänlaista yhtymäkohtaa, eikä tiedetä kukaan Paavo Lipponen. Joku äijä, joka sanoi joskus telkkarissa pöö, mutta siis, eli että meidän pitäisi myös niin kuin miettiä sitä, että miten me keskustellaan paitsi yleensä kansalle, niin myös niille 30-vuotiaille ja sitä nuoremmille, joille EU on olemassa oleva fakta, joka nyt vaan on ollut koko niiden elinjään. Ja että heidän on niin kuin paljon vaikeampi tavallaan kyseenalaistaa sitä, eikä he kyseenalaista sitä samoista syistä, eikä samalla tavalla kuin sitten ne vanhemmat, jotka ollaan tavallaan ollut tässä kamppailussa ja pitkään mukana. Tällaisia kysymyksiä asettuu tässä eroamisessa.